Olen täältä syvältä Keski-Suomen maaseudulta Saarijärven Koskenkylältä. Toimin Jyväskylän ammattikorkeakoulussa maaseudun kehittämistehtävissä ja tällä hetkellä työhöni kuuluu Saarijärven kehittämisyhtiön SSYP-kehityksen kautta palvella Saarijärven maatiloja. Ja kehittäminen ei ole pelkästään investointien suunnittelua, vaan siinä on myös koulutusten järjestämistä, opintomatkojen järjestämistä, verkostoitumista, yrittäjien henkisen hyvinvoinnista huolehtimista ja tietysti tärkeänä asiana yhteistyön virittäminen. Oma kyläyhteisö on minulle kaikki kaikessa. Meillä on täällä erittäin hyvä yhteishenki ja täällä pystytään tekemään kaikkia töitä hyvin spontaanisti ja talkootyöllä. Ja hyvänä esimerkkinä on yli 100 vuotta vanhan venekoppelin kunnostaminen. Haasteita tällä hetkellä on yrittäjien jaksaminen. Tilakoon kasvaminen, se ei pelkästään lisää sitä tuotantorakennuksessa ja eläinten ympärillä olevaa työtä, vaan myös samalla lisääntyy peltotyöt ja paperityöt ja byrokratia, niin se on monille yrittäjille todella kova haaste. Ja tietysti mikä pelottaa siinä, että miten me saadaan näitä kotieläintiloja jaksamaan ja että löydetään niille uusia jatkajia, niin sen takia just nämä kaikki erilaiset yhteistyöasiat, niihin mun pitää panostaa ja satsata enemmän. Ja maaseutua auttaa kehittymään jatkossa se, että me tarvitaan puhdasta kotimaista elintarviketta. Ja se on yksi sellainen asia, jota meille ei pystytä tuomaan tuolta ulkoa. Maatilat ovat erittäin tärkeä osa meidän suomalaista maaseutua. Ja sitä kautta myös maaseutu pysyy asuttuna, kun meillä on toimivat ja virkeät maatilat.